Me ollaan menossa E-instituutin vanhaan koulutuskeskukseen, joka nykyään on Itä-Helsingin musiikkiopisto. Silloin aikanaan, kun Roihuvuorta tehtiin, niin tämä tehtiin nimenomaan tämmöisenä E-liikkeen rakennuskohteena. Ja se tarkoitti sitä, että sinne tuli paljon sosiaalista rakentamista, eli aravavuokrataloja. Ja se edelleen vaikuttaa siinä koko rakenteessa tietysti omalla tavallaan, meidän mielestä ihan hyvällä tavalla ja näin, mutta jos sinne täydennysrakentamista, ja kun sinne tulee, meillä on muutama semmoinen vanhempi tontti, jonka päälle rakennetaan, niin sinne tullaan rakentamaan varmaan jotain muuta hallintamuotoa just sen takia, koska aravavuokra-asuntojen määrä on suhteessa kaupungin muita tavoitteita korkeampi. Mun mielestä tämä taiteilijan teos on erityisen viehättävä siinä, että se herättelee näkyviin näitä eri alustoja, eri alueita ja vahvistaa niiden alueiden sisällä niin kuin työn ja viestinnän kautta sitä fiilistä, mikä siellä koetaan. Esimerkiksi nyt kun tehtiin tätä työtä meillä Roihuvuoressa, niin siellä eri-ikäiset ihmiset yhdessä harjoitteli käyttämään tätä viestintävärkkiä. Ja se tavallaan toi itsessään toiminnallisesti sitä yhteisöllisyyttä. Kun se viesti tuodaan tänne ja kohdataan toinen kaupunginosa, joka on hirveän erityyppisessä asemassa monessakin eri tapauksessa. Kun nämä viestit täällä kohtaan, me ollaan tässä salissa, niin me tavallaan silloin itse tunnistetaan se, että kaupungissa on eroja. Ja silti se on meidän yhteinen ja sama kaupunki. Ja nyt mun kiinnostava kysymys on siitä, että miten voisi tapahtua niin, että itähelsinkiläiset lähiöt, niin jos niiden kulttuuri, toiminta ja aktiivisuus siellä nousee, niin ne alkaa muuttua kiinnostavimmaksi alueeksi ja niiden niin kuin, tavallaan niin kuin profiilit ja elämisen muodot vahvistuu sitä kautta. Et samaan aikaan, kun on tämä joidenkin alueiden niin kuin heikkenemisen vaara ja sitten toisten alueiden niin kuin kallistuminen niin korkeaksi, ettei siellä pysty enää kulttuuriväki asumaan eikä muutkaan tavalliset palvelut. Niin että jos sieltä se liike voisikin siirtyä niin, että yhä enemmän ihmisiä siirtyy näihin itä-helsinkiläisiin alueisiin, niin silloin myös kaikki voittaa. Ja alueiden niin kuin yleisilme muuttuu myös niin kuin kulttuurimyönteisemmäksi. Ja mun mielestä tämä taideteos viestii samalla kuin näiden alueiden tätä omaa yhteisöllisyyttä, niin myöskin sitä ideaa, että tämä kulttuuri voi toimia niin kuin ikään kuin kaikkien alueiden vahvistajana. Ja tämä on musta niin kuin hienoa tässä jutussa. Roihuvuori on niin kuin alue, jossa nämä rakennukset ja talot, vaikka ne ei ole edustanut niin kuin kaikkein kalleinta suunnittelua, tai siis tämmöistä niin kuin rakenteidensa puolesta, se ei ole mikään Punavuori ollut silloinkaan, tai Töölö varsinkaan, niin ne on kuitenkin niin kuin huolella suunniteltuja rakennuksia ja niiden arkkitehtuuri on korkealaatuista. Sen takia Roihuvuoren vanha puoli on merkitty kaupungin yleiskaavaksi yhdeksi sellaiseksi alueeksi, joka erityispiirteitä pitää vaalia. Että jos sinne tehdään tämmöistä täydennysrakentamista, niin silloin se pitää tehdä erityisellä pieteetillä. Ja tämä koskee nimenomaan sitä niin kuin vanhan Roihuvuoren aluetta. Tämä rakennus silloin, kun tämä 1901 rakennettiin, niin tämä rakennettiin Suomen tarkka-ampuja-pataljoonan sotilassairaalan eristyspaviljongiksi. Jos kaikki menee hyvin, niin me oltaisiin tätä rakennusta siirtämässä ensi kesänä tai ensi syksynä asukastaloiksi Roihuvuoreen. Tässä on kaksi puurakennusta, joita ollaan siirtämässä. Tämä on nyt semmoinen 600 neliön projekti. Tarkoitus olisi tehdä hyvin pitkälle siirto- ja pystytystalkoilla. Siihen on jo ilmoittautunut sellaisia henkilöitä, joita ei muuten ei paljon kiinnosta niin kuin joku hanamijuhlien tai kyläjuhlien järjestäminen, mutta jos niille annetaan niin kuin vasara ja vatupassi käteen, niin sitten niitä rupeaa niin kuin kiinnostamaan talkoissa oleminen. Runko on hyvässä kunnossa, mutta ulkoasu niin kun näyttää aika räjähtäneeltä. Periaatteessa tämän hetken niin suunnitelmat on, että se varsinainen se päärakennus olisi niin tuossa rinteessä
Ja sitten tässä nyt niin kuin mun takana oleva niin kuin väliaikainen kylätalo, niin siihen kohtaan tulisi sitten tämä kuormastovaja tai mitä kaikkea sitten siihen tulisi. Joo. Kunnolla katot jaksaa leikkiä. Ja Flora ja Kaama ja joku muu on tuolla syömässä. Tiedetään, että ensi kerralla enemmän kaikki. Joo. Meni aika sillä. Joo, ja sitten kannattaa myös ilmoituksiin laittaa tai niinku tuolla Facebookissa ja muuta, että tällä kertaa niinku, että tulkaa vaan reippaasti, niinku, että nyt ei lopu kesken. Tavallaan siis sillä lailla. Mutta jotenkin niinku tämmöistä, tästä tulisi semmoinen niinku tatsi tähän, niin sitten vaan niin voisi kelata kaikkea muuta samalla ja tekisi jotain hyödyllistä. Sitä voikin jäädä siihen lauseelle. Yksi semmoinen tärkeä homma, mitä kaikille asukasyhdistyksille ja muille, niin kapakat on ihan ehdoton, että sieltä löytyy porukkaa, joilla on yllättävän paljon niin kuin aikaa ja halua, jotka on valmiiksi verkostoitunut. Niin menkää kapakoihin ja etsikää sieltä, niin sieltä löytyy paljon voimaa. Toinen semmoinen piirre, joka on Roihuvuoressa erityisen niin kuin ilmeinen, on se, että se on suunniteltu tavallaan semmoisen kylämäiseen mallin. Et siinä on pääraitti, joka yhdistää Ylä- ja Ala-Roihuvuorta. Ala-Roihuvuoressa on pari koulua, Ylä-Roihuvuoressa yksi, ja sitten se Ylä-Roihuvuoren kyläkeskus on se ostoskeskus, jonka ohi varmaan tullaan menemäänkin. Ja ostoskeskusten erityispiirre taas historiallisesti on se, että se on Suomen ensimmäiset tyyppipiirustukset ostoskeskuksista tehtiin siitä. Itse rakennus tehtiin myöhemmin. Me ollaan nyt Herttoniemessä ja Roihuvuori siis on mielletty osaksi Herttoniemeä ja kai jossain hallinnollisissa papereissa vieläkin on Itä-Herttoniemi, mutta tietysti me Roihuvuori separatistit aina ajatellaan, että Roihuvuori on toki tietenkin itsenäinen alue kaikin puolin, eikä näillä hallintorajoilla muutenkaan isompaa merkitystä ole. Tonne oikealle, kun tullaan tästä Roihuvuoren risteyksen käännymme siis vasemmalle, niin tuo oikealle menevä tie menee Laajasaloon. Siinä puiden takana ehkä tuutte huomaamaan pilkottaa vanha kartano, vanha mylly itse asiassa. Ja se on siis kartano, Herttoniemen kartano, joka on ollut tämän alueen keskeinen niin kuin kartano, jossa on ollut 1700-luvulta asti niin erilaisia merkkihenkilöitä, muun muassa sekä Viaporin suunnittelu ja sitä johtaneet Eresvärdit ja Kronstedtit on asunut siinä, ja sitten nämä Abraham ja Petter Vetter, jotka ovat tämmöisiä paikallishistorian niin kuin isoja pamppuja, isä ja poika, jotka sitten joutuu riitaan, ja toinen poika vei sen isän fyrkätkin jossain vaiheessa. Kävi kun muistan, nämä tarinat löytyy Roihuvuoren historiasta, tai tarkemmin jos joku haluaa ne käydä läpi, mutta siinä on kaikenlaista tämmöistä jännää pikkuvilunkia niin kuin isän ja pojan välilläkin ollut, että näin, perhe on pahin ja niin edespäin. Sitten tulee kuka haluaa tähän jutun Moolasta? Nana. Tiedä, mistä kysyy, kun et kangaskaupat tähän. Sitten voisi kysyä, että missä sit mun Hanavin kotimaassa sit? Ei hätää. Niin, tänne sitten. Ja samalla Marimekko kaikkia. Sitten voisi ottaa niin. Ei nyt tuli kalpahin. Käydäänkö nyt läpi, mitä täällä jo on, mitä puuttuu, mitä vaihdetaan, heitetään roskiin tai tarvitaan lisää? Hyvä. Nyt mennään laskemaan. No niin. Kanteen tulee lapset lippuviittomassa ihmeviittomia ja teksti Hanami, Ninni piirtää. Sitten, kirjoittaako Ottoville tämän aloitusaukeaman tekstin taas, mutta nyt se ei voi olla samanlainen lähtemys, Hanami on jo taas 6. kerran. Sä keksit nyt siihen jotain uutta. Eli Ottoville pukeutuu ja teki niin sillä lailla, tai siihen kuvan pitää olla iloisempi. Tää oli tää viimeinen, katsokaa nyt. Tää oli niin kuin silleen ihan hirveä. Ruusukantaaseen. Ei, mä oon ajatellut, että Roihuvuoren käsityön linjalla mä tilaan itselleni semmoisen kimonon ja miettiin. Kyllä. Tää on loli. Tää todella näyttää, että herra Asia-Pentti on nyt tässä näin niin kuin liikkeellä. No niin, jatkuu. Seuraava aukeama on siis Hanami sisältöä. Siihen tulee Kirsikan tämän kuvaajan esittely, joka on siis meidän Elina, kyläpäällikön valinnalla. En ole vaikuttanut siihen. Se ei halua suurta esittelyä itsestä. Kai sä halunnut kirjoittaa ja se sanoo, että se sanoo kaikkeen, että en mä tiedä. Mutta niin sitten siihen tulee paras esikaupunkitapahtuma on Hanami. Ja sitten siihen mahdollisesti, jos siihen vielä mahtuu, niin tulee pienen se muistokirjoitus tästä Keiko jotakin henkilöstä. Siihen tulee kuvakavalkaadi Kirsikan kukinnasta ja viime vuoden Hanamista ja Hanamin ohjelma. Sitten tulee esiintyjäaukeama, siihen tulee kotomestarijuttu.
Tähän samalle sivulle tulee pienenä palstana sitten Jannen kirjoittama kirjailuesittely jostakin Nobel-palkitusta japanilaiskirjailijasta. Siis oli Kawanabe Kyoto. Ja se on Lukupiirin kesäkuun kirja. En mä muista nyt näitä mitä nämä on, mutta sitten siis tää kirjan nimiä. Okei, sitten tulee pikku-uutissivu, alueellisia pikku-uutisia. Kirjastoauton aikataulu. Soppakuppilasta joku pikkujuttu, ja täällä käy siis nyt tosi hauskasti semmoinen Anja tuosta Tuhkimuntialta, tämmöinen eläkeläisrouva on ottanut yhteyttä Soppakuppilaan ja pari kertaa on käynyt tekemässä täällä siis ruokaa lapsille. Ja siinä Anjasta tehdään siihen pieni henkilöjuttu. Ja sen varmaan voi tehdä se Paula, se jo lupautui alustavasti, joka on käytössä. Sitten Roihu siirtyy tästä pois. Tavarafillarista Jani tekee jutun. Sitten Leikkipuiston kesästä pitää pyytää joku pieni juttu tähän. Voisitte sitten hoitaa siihen semmoinen uutis. Mitä tapahtuu Leikkipuistossa kesällä? Itse Roihuvuoreen me ei vielä olla tultukaan. Ja Roihuvuori on myös alue siis, joka sijaitsee kahden itä-helsinkiläisistä ajatellen erityisen kalliin omakotialueen välissä. Toinen on Tammisalo ja toinen on Marjaniemi. Ja siinä suhteessa tähän tulee tämmöistä niin kuin alueellista sisäistä jännitettä, koska niin kuin lapset käy samoissa kouluissa ja kirjasto on yhteinen. Et niin kuin siinä mielessä tämä on niin kuin tämmöinen, miten sanoisi, sosiaalisesti monimuotoisten alueiden leikkauspiste tämä Roihuvuori. Ja mun mielestä tekee Roihuvuoren omalla tavallaan niin kuin entistä jännittävämmäksi. Ja vesitorni tehtiin joskus 70-hetkinen, mä olin silloin itse 10 vuotta varmaan, niin se on se 75-76, jos mä karkeasti heitän. Ja me oltiin pikkujätkätkin tosi ylpeitä, koska lehdessä luki, että se on Euroopan suurin nosto. Nimittäin toi sementtirengas valettiin maassa ja sitten tuotiin 11 tunkkia Sveitsistä ja ne nosti sen tonne ylös ja sitten ne valoi sen renkaan, jonka varassa se tossa on. Ja mä oon aina pitänyt, ja mun ymmärtääkseni Roihuvuorolaiset ovat ylpeitä omasta vesitorneista. Mun mielestä se on Helsingin hienoin vesitorni. No, tässä on maailman hienoin tietenkin, totta kai. Ja kun tulee ulkomailta lentokoneella, niin se näkyy jo siellä ja me tiedetään, että tuolla on koti. Mutta sitten jotkut rupes niinku vastustaa, että minkä helkutin takia, että kun meillä on niinku porukka, joka juhlii vapun aattoa ja sitten me mennään samalla porukalla sinne Ullanmäelle niiden ruuhkaisissa raitiovaunussa ja roudataan niinku kaikkia. Sitten lapset kerää pulloja ja me roudataan ne pullotkin niinku sit sieltä niinku pois. Niin Pakulan Pasi yhtäkkiä, niinku, että minkä helkutin takia. Mä olin kyllä silloin, niin mä vastustin. Mä olin mun mielestä, että kyllä me niinku, traditiot pitää niinku säilyttää. Mutta nyt tää on niinku kehittynyt tällaiseksi. Eikö jotain kerran traditioista se, että TT on palkolaki? Ja nyt aletaan saapua varsinaiseen Roihuvuoreen. Tää on niinku tää kylän raitti, eli Roihuvuoren tie. Ja kun mä olin pieni poika, tää missä on nyt näitä baareja ja muita, niin tää oli silloin niin sanottu pikkuostari. Siinä oli K-kauppa, kemikaaliakauppa, apteekki, mitäs siinä oli vielä, kukkakauppa siinä oli ja tuossa nurkassa oli R-kioski, josta mä hain jääkiekkokuvia. Tää päiväkoti tässä Roihuvuoren rumin rakennus, sitä ei koskaan äänestetty, luultavasti se voittaisi. Ja Ruiskumestari oli ensimmäinen baari, joka tänne tuli. Se tuli muistaakseni joskus 70-luvun alussa. Ja siihen aikaan lähin baari oli Herttoniemen Grouvissa. Nyt niitä taitaa olla 5 tai 6. Ja nyt lähestytään ostoskeskusta, toi kirkko, joka on niin kuin tämän koko luokan kaupungin osa, jossa on 7500 ihmistä ja asukasta siis, niin toi kirkkohan on aivan massiivinen. Se on varmaan niin kuin Helsingin isoimpia kirkkoja. En tiedä miksi näin tehtiin, mutta ihan omalla tavallaan tietysti näyttävää. Ja moskeja, joo, Henni huutaa takaa. Tossa on nimenomaan Roihuvuoren moskeja. Aluksi niillä oli vaan tommoset verhot ja muut, mutta tehtiin siitä positiivisia juttuja, Roihuvuori-lehteä ja muuta, niin nyt ne ei ollenkaan piilottelevaa, on ylpeitä siitä, että se on tuossa näkyvissä. Eli moskeja on tässä päässä ja toisessa päässä on Akli Daglin niminen baari. Ja mitäs vielä? Jotain toukkua! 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 Rahaa toimintaan! Rahaa toimintaan! Rahaa toimintaan! Asukkaiden kokoontumistilat ovat perusta yhteistyölle ja elinvoimaisen yhteisön rakentumisen perusedellytys.
Asukastoiminnan välittömiä vaikutuksia ihmisen terveyteen ja arjesta selviytymiseen sekä alueen viihtyisyyteen ja yhteisöllisyyteen ei voida kiistää. Alueiden viihtyvyys ja yhteisöllisyys siis kumpuaa aktiivisesta kansalaisuudesta. Sitä ei voi tuoda ulkopuolelta. Se syntyy kaupungin osien sisältä. Toiminta kaupungin osissa muotoutuu asukkaiden tarpeiden mukaisesti. Eri keinoin toteutettu, toisistaankin poikkeava toiminta on aina yhtä arvokasta. Ja tätä mäkeä kun jatkaa alas, niin sieltä löytyy Marjaniemi ja sitten takana on Itäkeskus. Eli tämä on niinku tavallaan tämä Roihuvuoren rakenne, mikä kävi tässä nyt hyvin ilmi. Ja tuossa oikealla on Roihuvuoren ainoa pientalo. Ja se johtuu siitä, että se on entinen osuuskauppamuseo, joka sitten myytiin yksityiseksi taloksi, kun sitä ei oikein kukaan halunnut isännöidä eikä löytynyt sille maksajaa. Ja nyt se on tosiaan pari kertaa vaihtunut omistajaakin, mutta se on ainoa omakotitalo Roihuvuoressa. Siinä on joku kyltti, joka on Tampereelta saakka, kun se osuuskauppamuseona tuotiin, niin säilynyt koko matkan. Ja nyt ollaan tulossa perille. Nyt multa rupeaa jo läppäkin loppumaan, että puhutaan lisää sitten paikan päällä. Kiitoksia tästä. Tämä on niin tämmöistä barista meitä. Ja siis ja sulle onko tulossa ruokaa? Ilmeisesti sulle on tulossa. Onko sulle tulossa ruokaa? Otetaan viiniä. Hyvä teki. Tässä pitää taas miettiä, että minkälainen toiminta tuottaa sellaista myönteistä kaupunki-identiteettiä. Kyllä näiden uhkien torjumisessa tietysti se yhteisöllisyyskin vahvistuu, mutta niin kuin aika paljon on näitä ei-liikkeitä, mikä jossain määrin oli siinä Roihuvuoren kirjastossakin alkuun tietenkin, kun haluttiin torjua se kaupungin niin kuin ikäväksi koettava suunnitelma. Mutta se jalostui aika nopeasti positiiviseksi just sen tekemisen kautta, että haluttiin osoittaa, että se kirjasto on tarpeellinen ja perustettiin se kahvila sinne, järjestettiin tapahtumia ja pidettiin huolta, että kaupunkilaiset käytti sitä kirjastoa, jolloin se käyttöluvutkin nousi ja oli helpompi puolustaa sitä. Mutta yritän sanoa sitä, että samaten Hanan juhlat tai kyläjuhlat on ollut sellaisia, missä on tehty koko ajan positiivisia asioita. Se positiivisuus on helpompi toteuttaa niin kuin kulttuurikentällä kuin monella muulla asialla. On tilastollisesti totta, että Itä-Helsingissä pääsee huonommin lääkäriin kuin muissa kaupunginosissa tai koillisissa ja pohjoisissa huonosti myös, joka on vääryys, koska niitä lääkäriaikoja tai lääkärivirkoja ei ole suhteessa kysyntään samalla tavalla kuin muilla alueilla. Tämä on niin kuin sosiaalisen eriarvoisuuden merkki ja siihen pitäisi poliittisesti tarttua. Mutta sen yhteisöllisyyden kautta niin tavallaan pelkkä protestointi ei ole ainoastaan hyvä asia, vaan yritän sanoa just ne sellaiset niin kuin tekemiset, jotka tuottaa sitä positiivista yhteisöllisyyttä, kantaa vielä paljon pitemmälle kuin pelkkä kritiikki. Mutta kritiikin rakentaminen sinne sisään tietysti on aina hyödyllistä sekin.